Voisi ottaa pienen videolle. Miltä nyt tuntuu voittajana? No ihan mahtavalta tuntuu. Meillä oli tosi kova joukkue, niin kuin yliopistojoukkue sen huomasi tuossa aika pian. Ja tehtiin se, mitä meinattiinkin. No, miten te olette harjoitellut tähän kisaan? Me jätettiin tuo harjoittelu enemmänkin yliopiston puolelle. Että pari treeniä ja eilen illalla napsahti tämä homma kohdalleen. Että Ihan ok. No miten se ensi vuonna? Ensi vuonna en tiedä, sit on Lapin AMKki ja tässähän kävi nyt sit sillä tapaa, että kun yliopisto ei voittanut AMKkiakaan, niin miten se pärjää Lapin AMKille? En tiedä, mutta se on sitten uuden joukkueen asia. Onneksi olkoon. Kiitos. Yes. Niin vaan lähetä! Kiitos.